Hei, Zoomiin myös. Enkelipolkumeditaation aika, maanantai-illan meditaatiohetki. Ihanaa, kun olette mukana. Siellä on nyt ainakin 4 katselemassa. Jos laitatte, että kuuluuko mun ääni, mäpäs vielä tarkistan. Täältä näinkö mä kommentteja. Todennäköisesti mä en pysty katsoa nyt samaan aikaan, mutta joo. Odotellaan pieni hetki. Ketä tänne on tulossa vielä. Mulla vähän näköjään ilmoittaa, että olisi hidas yhteys, mutta toivottavasti nyt saadaan kuitenkin kuulumaan tämä. Kiva, että olette päässyt paikalle näin maanantai-iltana ja oikein hyvää syyskuun alkua. Nyt aletaan olla jo kohta pikkuhiljaa siellä syksyfiiliksissä, vaikka ulkona onkin tosi ihana ilma. Ja lämmintä piisaa vielä onneksi. Mulla on ollut jotenkin tosi vaikea päästä irti kesästä. Mä huomaan sellaista tietynlaista alakuloa tähän syksyn tuloon liittyen. Ja mulla ei aikaisemmin ollut tällaista, että mä kokisin tämän jotenkin niin kuin vierotusoireita tästä kesästä luopumisesta, mutta nyt on ollut kyllä. Että aika moni on sanonut sitä, että kun koki viime talven hirmu raskaana, niin nyt vähän jännittää sitten tämä tuleva talvi, että miten se lähtee käyntiin ja mitä tuo tullessaan. Me ei voida tietää ja mehän ei voida siihen sillä tavalla valmistautua. Tai voidaanhan me valmistautua kehittämällä itsellemme hyvää terveyttä ja pitämällä positiivinen mieli. Ja mikä tähän auttaa on just tämä enkeleiden apu ja tuki. Ja sen takia me täällä ollaankin, että luodaan nyt sellainen pohja tälle syksylle, sellainen luottamuksen ja rakkauden pohja, josta lähdetään sitten etenemään sellaisessa lempeässä suhtautumisessa itseen ja ihmisiin ja ympäristöön ja tähän maailmaan, missä me eletään. Että siinä enkelit auttaa. Mä voisin tässä lyhyesti alkuun vähän kertoa, että mikä se mun oma enkelipolku oli ja on, koska mulla on enkelit tullut elämään niin kuin sellaisella supervoimalla tuossa pari vuotta sitten. Toki ne on ollut aina ennenkin ja olen niin kuin tiedostanut enkeleiden läsnäoloa ja suojelusenkelin läsnäoloa ja ottanut yhteyttä aina enkeleihin, kun on iltarukouksen aika. Mutta sitten kun mulla oli pari vuotta sitten sellainen tilanne, että mulla oli aika raskas työ ähm, hetkinen, joo, raskas työ, pyöritin omaa ravintolaa ja koin sen sellaisena, ähm, että se mun oma semmoinen sielunkutsu ei niinku kuitenkaan siellä päässyt valoon eikä voimaan, mitä mä niinku koko ajan hain elämältä. Ja sitten se tavallaan kerrytti mulla aika paljon vastoinkäymisiä, että kun mulla oli semmoisia matalia energioita niissä päivissä usein, mitä mä vedin läpi ja niitä alkoi tavallaan vähän niin kuin vyörymään mun päälle. Alkoi tulla sellaisia aikoja, että tuli sellaisia ihan raskaitakin menetyksiä. Sitten oli koko ajan tosi kova niin kuin taloudellinen huoli ja semmoinen se väsymys oli ihan niin kuin valtavaa. Tietenkin kun teet pitkää päivää ja yksin pyörit niin sitä paikkaa tai oli mulla siellä sen apulaistyttö aina silloin tällöin, mutta tietenkin vastaa yksin siitä sellaisesta isosta puljusta, niin se on raskasta. Ja sitten mä olin siis jo pitkään miettinyt, että Enkelikartanossa Kirkkonummella järjestetään aivan ihania tällaisia koulutuksia, jotka oli pitkään mua jo kutsunut. Ja mä en muista, mikä se sysäys loppujen lopuksi oli, että mä laitoin sinne Enkelikartanoon viestiä, että nyt mä voisin olla valmis tämmöisen koulutuksen, että otatteko mut mukaan tämmöisen enkelienergiahoitajakoulutukseen. Se oli siis syksyä 2022, joo. Ja niinhän mä sinne menin ja se oli elämää mullistava koulutus. Se oli
se avasi kerta kaikkiaan niin kuin rytinällä sellaisen maailman, jonka mä tiesin kyllä olevan olemassa, mutta mä en ollut itse siihen koskaan osannut jotenkin yhdistyä sitten loppujen lopuksi. Ja mä aloin ottamaan niitä semmoisia omia sielunpolun askelia sitten eteenpäin. Ja loppujen lopuksi mä olin niin, mä olin jotenkin niin valmis sellaiseen isoon irtipäästämiseen monissa asioissa elämässäni, että sen vuoden lopussa mä olin myynyt sen ravintolan pois ja antautunut tälle enkelipolulle. Ja kun vuosi 2023 alkoi, niin mulla oli sellainen ihan uudenlainen elämä, jonka niin kuin enkelit oli mahdollistanut mulle. Ja se oli mun mielestä jotenkin ihan käsittämätöntä, että mulle oli annettu sellainen lahja. Jotenkin mä koin, että se oli mulle sellainen niin suuri lahja ja siunaus, ää, että koin olevani niin kuin todella onnekas tavallaan. Mutta sitten tavallaan mä myös ymmärsin sen, että mähän olin vetänyt sen puoleen. Eli oli mahdollista se, että pystyy niin kuin luomaan sitä omaa elämää, kun vaan tarpeeksi haluaa sitä muutosta, niin pystyy ottamaan semmoisia askeleita eteenpäin, jotka mahdollistaa sen muutoksen. Ja siitä lähti sitten tämä polku, mitä mä nyt tässä olen rakentanut jo yli vuoden, puolitoista vuotta. Ja en puhuisi tässä ilman sitä enkelienergiahoitajakoulutusta, että vähän teen niitä enkelihoitoja. Ja nyt sitten mulla on tullut uusi juttu tähän, uusi työkaveri niin sanotusti. Voi ei, meidän koira alkoi haukkua, mutta ei se mitään, toivottavasti vähän hiljainen kohta. Mä vähän vilautan mun kaveria, se näkyykin tuohon Zoomiin, mutta sitten tuossa niin mun takana on tuollainen pyörylä, niin varmaan tiedättekin, mikä se on. Se on nimittäin rumpu. Eli mä olen tehnyt itse nyt oman rummun. Näitähän kutsutaan siis samanirummuiksi, mutta mulla ei ole tätä vihitty vielä sellaiseen käyttöön. Ja mun rumpu on Olga. Sille nousi nimi Olga ja se tulee mun isoäidiltä, mun äidin puolen, siis äidin äidiltä. Ja mä jotenkin koen, että toi rumpu yhdistää mut nyt siihen meidän äidin puolen sukulinjaan, naisten linjaan, joka siellä on. Ja mulla on jotenkin semmoinen ihan mieletön kutina, mitä kaikkea mä voin tehdä tuon rummun kanssa. Ja se ei ole vielä valmis, se ei ole otettu vielä käyttöön. Mä oon sitä vielä tänäänkin niin kuin tehnyt siihen noita sidoksia ja punoksia. Mun hyvä ystävä on rakentanut sen mun kanssa tai toimi mulle opettajana, että miten se rumpu tehdään. En mä yksi osannut tuollaista tehdä. Ja mä oon tänään siihen tehnyt kapulan, huovuttanut siihen kapulan villa ympärille ja sitten mä vielä teen tuohon jonkinnäköisiä pieniä salakoodeja ja sellaisia merkityksellisiä sanoja ja kuvioita ja otan sen käyttöön. Ja ehkäpä sitten se seuraava meditaatioilta, joka meillä on, niin on jonkinnäköinen rumpuilta, eli jonkinnäköinen rumpumeditaatio. Ja tällä tavalla tämä polku lähtee eteneen, että sä et koskaan voi tiedä, mitä sieltä tulee. En mä olisi kuvitellutkaan silloin puolitoista vuotta sitten, että kun mä lähdin tälle enkelipolulle, että mulla on joskus, mä teen joskus oman tommosen rummun. Niin kuin, että rumpu tuntui mun mielestä jotenkin suolta kaukaiselta ajatukselta, että jotkut tämmöiset shamaanit, jotka harjoittaa ehkä noituutta, niin käyttää tällaisia, että ne on sellaisia luonnon niin kuin henkijuttuja sun muita, mutta itse asiassa nämä kaikki nivoutuu yhteen ja lähenee toisiaan. Se, että me ollaan yhteydessä äitimaahan, se vahvistuu siinä sen sun enkelipolun kautta. Ja mitä enemmän sä oot siihen äitimaahan yhteydessä, sitä enemmän sä oot yhteydessä myös tuonne korkeammalle yhteyteen, sinne Jumalayhteyteen. Joten kaikki liittyy kyllä kaikkeen. Ja nyt sitten mä vielä sanon tässä alussa sellaisen tiedotusasian, että mulla avautuu 3 paikkaa nyt sellaiseen maksuttomaan sparrailuun, että jos sä koet, että sä haluat avata sitä sun omaa enkelipolkua ja sitä omaa kutsumuspolkua, niin mä voin antaa siihen sellaista tukea ja sellaisia ilmaisia vinkkejä, miten lähtee etenemään askel askeleelta. Et kannattaa varata paikka torstaihin mennessä, niin sitten mä otan suhun yhteyttä. Laita mulle vaikka viestiä tuon Facebookin kautta tai sitten info@satumalinen.fi, niin
jutellaan, että mikä se voisi olla se sun juttu, miten sä lähdet etenemään ja miten sulla se sielunkutsu ehkä on niin kuin siellä jossain pinnan alla, mutta sä et ehkä osaa niin kuin sitä vielä päästää ilmoille. Että se vaatii tiettyjä asioita. Mä tiedän sen, että se ei ole ihan niin helposti tehty kuin sanottu. Se helposti sanottu kuin tehty, kumminpäin se nyt vaan onkaan. Mutta että siihen täytyy jotenkin antautua ja antaa itsellensä lupa, että nyt mä lähden etenemään tätä. Kävi miten kävi, niin mä lähden etenemään tätä ja aina se päättyy onnellisesti, se oma sielunpolun kutsu, että se tuo niin mahtavia asioita elämään, että mielelläni autan, jos vaan niin kuulet kutsun, niin ota yhteyttä, niin jutellaan lisää sparrailun merkeissä. Nyt voitaisiin pikkuhiljaa alkaa aloittelemaan tätä meidän enkelipolkumeditaatiota. Ja tänä iltana meillä on mukana siis arkkeenkelit ja sitten sun oma suojelusenkeli täytyy olla aina mukana. Hetkinen. No niin, yhteys tippui. Kokeillaanpa uusiksi. Katsotaan, tuleeko paikalle samaa porukkaa. Voi harmi. Nyt näköjään yhteys pätkii. Tämä on kyllä niin tyypillistä tällä hetkellä, että nämä yhteydet ei meinaa pelata. Odotellaan vähän aikaa. Joku on nyt mukana siellä jo. Toivottavasti saadaan mukaan nyt sitten vielä sama jengi. Ja tietenkin nyt jos kun tämä tulee tavallaan nyt Facebookiin niin kuin kahdessa osassa, kun se äskeinen pätkäs, se varmaan sen sille tallentaa se ensimmäisen osio ja sitten se rupeaa tallentaa tämän toisen, niin mä voin laittaa vielä tämän Zoom-version sitten sinne Facebookiin, tai laitankin, koska että saadaan sellainen kokonainen paketti. Ei tarvitse katsella kahdessa eri osassa. Mutta toivotaan, että pysyy nyt yhteys. Nimittäin tuossa saattaa käydä niin, että kun me ollaan siinä meditaatiossa, niin sitten mä en välttämättä huomaa, jos se yhteys siinä Facebookissa katkee. Niin älkää huoliko. Se tulee sitten tallenteena, mutta harmillista tietysti kun on juuri virittäytynyt tunnelmaan, niin sitten se katkee. Tehdään niin, että mä nyt alussa tässä luen pienen pätkän Lorna Wyrnen Rukouksia sydämestä -kirjasta. Tämä on mulle hyvin rakas kirja, tässä on paljon erilaisia rukouksia. Ja mä luen tästä tämmöisen alkurukouksen, pyhien paikkojen rukouksen, joka on mun mielestä tosi tärkeä ja ihana rukous. Ja tämä liittyy kappaleeseen Miten rukoilla paremmin. Ja nyt taas pätkii meidän Facebook. Yritetään, no niin. Hyvä. Mun täytyy nyt pitää silmällä tuon meditaation aikana, ettei tämä rupea tästä pätkiin taas. Okei. Ei hätää. Tämmöistä tämä on. Mutta Lorra sanoo näin. Rukoilemiselle ei ole olemassa huonoja paikkoja. On kuitenkin olemassa paikkoja, joissa tämän maailman ja henkimaailman välinen harso on ohuempi. Joitain tällaisista paikoista, kuten kirkkoja, pyhiä lähteitä, metsäpyhättöjä, luolia ja vuorenhuippuja on pitkään käytetty rukouspaikkoina. Niistä on tullut pyhiä hiljaisuuden rukouksena meditaation paikkoja. Yleensä niissä aistii erityisen hiljaisuuden ja rauhan. Useimmissa tällaisissa paikoissa on turvallista rukoilla. Ne ovat täynnä aiemmin vierailleiden ihmisten rakkautta ja hengellisyyttä. Kun lähestyn tällaisia paikkoja, näen rakkauden ja hengellisyyden suorastaan huokuvan niistä.
Eli jos sulla on joku sellainen paikka, jossa sä koet tällaisen tunteen, niin ota se tähän nyt tämän meditaation ajaksi sun turvapaikaksi. Juuruta itsesi siihen turvapaikkaan ja siihen sellaiseen pyhään paikkaan, jonka sä koet sulle läheiseksi ja pyhäksi paikaksi. Pyhien paikkojen rukous. Rakas Jumala, kiitän sinua kaikista maailman pyhistä paikoista ja siitä, että ne ovat täynnä enkeleitäsi. Kiitos rauhan, toivon, levollisuuden ja paranemisen siunauksista. Kiitos paikoista, joissa voin vaipua rukoukseen, tuntea sinun rakkautesi ja paikan pyhyyden. Kiitos Jumalani. Aamen. Palataan Lornan kirjaan sitten vielä lopuksi. Mutta nyt voitaisiin alkaa valmistautua meidän illan meditaatioon. Sulla voi olla siinä kiviä, jos on lähettyvillä. Mä oon ottanut tähän vuorikristallia, ruusukvartsia. Sitten mulla on täällä enkelikivi. Mä en tiedä, mikä tämä kivilaji on varsinaisesti, mutta tämä on ostettu enkelikivenä. Ja sitten ametisti. Eli nämä on tämmöisiä niin kuin lempeitä. Jotenkin mä koen nämä pyhinä kivinä. Sulla voi olla jotain eteeristä öljyä. Mulla on frankincense, joka on tämmöinen pyhä öljy, raamatun ajan öljy. Mutta ihan hyvin se voi olla vaikka jasmiinia, joka on niinku semmoinen enkeliöljy tai ylän tai joku kukkaisöljy, jos tykkäät nyt laittaa. Ei tietenkään tarvitse laittaa. Mutta istu tai käy makuulle. Aletaan rauhoittelemaan meidän mieltä, hengitystä. Hengitellään pitkiä ja syviä hengityksiä. Puhalletaan ulos. Tunnetaan meidän kehoa. Jalat raskaina. Voit tuntea, kuinka sulla sieltä lähtee jaloista maan ytimeen kultaiset juuret. Sellaiset enkelijuuret. Anna sieltä ytimestä nousta nyt vahvaa energiaa ylöspäin. Koko sun kehoon. Anna sen nousta ihan ylös asti ja tehdä sun jäsenet entistä raskaammiksi. Voit oikein tuntea, kuinka valahdat siihen sun alustaa vasten. On ollut pitkä päivä takana ja nyt voit antaa ihan luvan sun mielellekin rauhoittua ja hiljentyä pikkuhiljaa. Ajattele kaikkia niitä ajatuksia, joita sulla ehkä nousee, niin anna niiden lipua vaan ohi niin kuin pilvet. Tunne nyt, kuinka sun koko keho ympäröidään sellaisella valkoisella valolla. Valkoisella ja harsomaisella valolla, jonka suojassa sä olet. Tunne, kuinka siihen harsun sisään tulee sinun suojelusenkeli. Jos et vielä tiedä, kuka on sinun suojelusenkeli, niin voit vaikka kysyä nimeä. Ja se nimi on aina oikein, mikä tulee ensimmäisenä mieleen. Suojelusenkelisi on joka tapauksessa sellainen, että sillä on niin pitkä se nimi, että hän ei paljasta siitä kuin pienen osan. Ja muista, että suojelusenkeli on aina sun kanssa, aina. Hän ei jätä sinua hetkeksikään. Nyt voit alkaa tuntea, kuinka läheisyytesi siis alkaa saapua arkkienkeleitä. He lipuvat sieltä hiljalleen, rauhallisina ja ylväinä, pitkinä, vaaleina hahmoina.
Siinä voi olla myös muita valon auttajia, jos tunnet, että siellä on joku sellainen sinua lähellä oleva valon henki. Siellä voi olla myös yksisarvisia, siellä voi olla keijuja, siellä voi olla metsänmäkeä, luonnonhenkiä. Voit laittaa nyt käden tähän rinnalle ja tuntea, kuinka hengityksesi kohoilee rauhallisesti ja paikalla on ensimmäisenä arkkienkeli Mikael, tuo voimakas suojelija. Ja arkkienkeli Mikaelin viesti on se, että olet turvassa. Olet turvassa tämän hoidon aikana ja olet suojattu ja rakastettu. Arkkienkeli Mikaelin energia on komeaa, tumman sinistä. Hän myös katkaisee siteitä, jos sinulla on jotain, johon haluat nyt katkaista tarpeettomat siteet ja kytkökset, niin pyydä arkkienkeli Mikaelin apua. Jos tunnet, että et saa ääntäsi kuuluville, niin arkkienkeli Mikael auttaa kurkkusakran alueella. Voit myös tuntea arkkienkeli Mikaelin läsnäolon niin, että voit sanoa mielessäsi Mikael ylhäällä, Mikael alhaalla, Mikael sivulla, Mikael takana, Mikael edessä. Näin olet vahvasti suojattu. Seuraavaksi pyydetään arkkienkeli Gabriel. Gabrielin energia on valkoista ja hän vastaa alemmista chakroista, juurisakran alueesta ja sakraalisakran alueesta. Hän on elämäntehtävän enkeli, jos sinulla on jonkinnäköinen kutsumus tai toive siitä, että löydät oman sielun tehtäväsi, niin Gabriel auttaa siinä. Voit nyt pyytää, että hän laskee käteensä tähän sinun alavatsalle. Paikalle saapuu myös enkelten kuningatar, äiti Maria. Pyydä, että Maria hoitaa ja ravitsee, katkaisee turhia pelkoja ja tarpeettomia ikäviä asioita, joita on ehkä juurtunut sinne sakraalin alueelle. Äiti Maria hoitaa koko sukulinjaa. Voit tuntea äiti Marian energian lempeänä ja rakastavana. Pyydä häntä aina, kun tunnet olevasi jollain tavalla juureton tai sinulla on surullinen olo, etkä tiedä oikein, että minne kuulut. Pyydä, että äiti Maria yhdistää sinut takaisin siihen omaan
lempeään ja juurevaan alkulähteeseen, joka sinulla on. Paikalle pyydetään nyt arkkienkeli Uriel. Kiitetään Gabrielia ja Mariaa. Voit laittaa kätesi tähän pallean päälle. Urielin energia on purppuranpunaista ja kultaista. Voit nyt tuntea, kuinka sinut kääritään purppuranpunaiseen, pehmeään kankaaseen tai harsoon. Jos sinulla on epävarmuuksia, pelkoja, jotka ehkä tuntuu epämiellyttäviltä tässä pallean ja tämän solarplexuksen kohdalla, niin pyydä, että Uriel hoitaa. Hengittele nyt siihen kohtaan ja pidä kätesi pallean päällä. Ja anna käsiesi kautta virrata energiaa, hoitavaa energiaa. Kiitetään nyt Urielia ja siirrytään sydänkeskukseen. Voit ehkä jo tuntea, kuinka sinua aletaan ympäröimään vaaleanpunaisella energialla, joka on lempeää ja rakkaudellista. Arkkienkeli Samuel vastaa tästä meidän sydänkeskuksen alueesta. Mikäli sinulla on sydänsuruja tai kaipaat enemmän lohdutusta ja rakkautta elämään, niin hän tulee avuksesi. Sinun tarvitsee vain pyytää. Muista aina, että enkelit eivät voi toimia ilman sinun lupaasi. Sinun täytyy aina pyytää ja antaa lupa. Joten pyydä usein. Pyydä joka päivä. Voit nyt tuntea, kuinka sydämesi on kuin huone, josta lähtee ovi ulos. Avaa nämä ovet sepposen selälleen ja päästä sisään Samuelin hoitavaa sydänsakran energiaa. Pehmeä kuin vaaleanpunainen pumpuli. Nyt siirrytään eteenpäin. Kurkkusakran oli Mikaelin aluetta, mutta siirrytään ylöspäin kolmanteen silmään, josta vastaa arkkienkeli Rafael. Rafaelin energia on vihreää, kauniin, raikkaan vihreää. Voit nyt pyytää, että Rafael tasapainottaa kolmannen silmän oikeille taajuuksille. Arkkienkeli Rafael vastaa myös terveydellisistä asioista, joten jos sinulla on jotain terveyshuolia, niin pyydä hänen apuaan. Voit myös pyytää häntä tueksi, jos joudut menemään lääkäriin tai sairaalaan. Voit myös pyytää häntä läheisesi avuksi.
Siirrytään kruunusakraan. Kruunusakrasta vastaa arkkienkeli Jofiel. Hänen energiansa on keltaista ja kirkasta, iloista, nauravaista ja eläväistä. Kun sinulla on päivä, jolloin et oikein jaksaisi tai sinulla on huono olo ja paha mieli, niin pyydä Jofielia avuksi. Pyydä, että hän avaa läsnäolollaan sinussa ilon, ilon ja naurun ovet ja yhdistää sinut täältä kruunusakrasta korkeimpaan valoon. Nyt kun meillä on jo näin monta arkkienkeliä tässä hoitamassa meitä, niin puuttuu enää arkkienkeli Zadkiel, tähtiportin mahtava arkkienkeli. Tähtiportti sijaitsee tuolla kruunusakran yläpuolella. Ja Zadkielin väri on violetti. Voit nyt pyytää, että Zadkiel puhdistaa sinut päästä varpaisiin violetilla liekillä, sillä hän vastaa violetista liekistä. Voit ikään kuin kuvitella, kuinka sinusta valuu alaspäin sellaista ehkä vähän lämmintä energiaa, joka on lilaa, violettia, puhdistaen kaiken pois, mitä et enää tarvitse. Violettienergia on hyvin pyhää ja siihen yhdistetään muun muassa ametisti. Jos sinua jostain syystä kutsuu erityisesti ametisti, niin se voi olla, että sinua kutsutaan tällaisen tähtiportti-energiaan vastaanottamaan valoa sieltä korkeimmasta taajuudesta. Kiitetään arkkienkeleitä tässä vaiheessa. Otetaan syvä henkäys ja tehdään pieni matka. Lähden nyt kävelemään kaunista polkua pitkin. Polku on hyvin valoisa. Ilma on raikas ja täynnä tuoksuja ja lintujen laulua. Kävelet eteenpäin ja tunnet olosi kevyeksi. Huomaat pienen matkan päässä hahmon. Kävelet uteliaana eteenpäin ja hahmo kääntyy sinuun päin. Tuo hahmo on sinun suojelusenkelisi. Hän katsoo sinua ja odottaa. Kysy nyt suojelusenkeliltäsi, että mikä viesti hänellä on sinulle juuri tähän hetkeen. Se viesti voi olla myös pelkkä tunne tai väri tai tuoksu, mutta mikä viesti se on? Ota se vastaan ja laita sydämeesi. Kiitä suojelusenkeliäsi ja lähdette yhdessä kävelemään polkua eteenpäin. Polku muuttuu yhä valoisammaksi, kirkkaammaksi.
ja huomaat etäällä joukon erilaisia hahmoja. Kun kävelet lähemmäs, huomaat, että niillä on eri värejä. Tunnistatkin ehkä jo heidät. He ovat arkkienkeleitä ja odottavat sinua, sillä heillä on sinulle viesti. Saavut nyt heidän luokse. Valitse yksi arkkienkeli heistä. Jos muistat, mitä kerroin tuossa alussa eri arkkienkeleiden tehtävistä, niin ota nyt intuitiivisesti kädestä kiinni yhtä heistä. Jos et muista heidän tehtäväänsä, niin intuitiosi on kyllä oikeassa ja valitsee juuri sinulle oikean arkienkelin. Hänellä on nyt joku ohje juuri tähän hetkeen, juuri tähän elämäntilanteeseen. Voit nyt kysyä, minkä ohjeen hän antaa tai neuvon. Kuuntele se ja paina sydämeesi. Miltä se sinusta tuntuu? Tuntuuko se siltä, että se tuli juuri oikeaan hetkeen ja oikeaan paikkaan? Kiitän nyt arkkienkeleitä ja juuri sitä enkeliä, jolta sait tämän arvokkaan neuvon ja lähden näiden neuvojen kanssa, minkä sait suojelusenkeliltäsi ja arkkienkeliltä takaisinpäin sitä polkua, jota juuri tulit. Arkkienkelit huiskuttavat sinulle, kiittävät siitä, että annoit heille tämän hetken ja muistuttavat siitä, että muista joka päivä pyytää, mitä ikinä tarvitsetkin. Kävelet takaisinpäin ja samalla kun kävelet, niin tunnet, että alat palautua pikkuhiljaa kehoosi. Nyt kevyempänä ja iloisempana ja voit alkaa tuntea taas ne juuret, jotka kasvatit alussa, kuinka ne ovat siellä maan sisällä tukevasti edelleenkin, pitävät sinut juurtuneena ja tasapainossa. Voit alkaa hengittelemään syvään, mutta edelleenkin voit pitää silmät kiinni ja olla sellaisessa levollisessa ja rauhallisessa olotilassa. Kiitos, kiitos, kiitos. Luen tähän nyt vielä loppuun.
Lornan rukouksen, joka on rohkeuden ja voiman rukous. Jumalani, haluan vain kertoa, että uskon sinuun. Tiedän, että olet ollut aina tukenani, jopa silloin, kun luulin olevani eksyksissä. Jumala, olet aina antanut minulle kaiken sen rohkeuden ja voiman, jonka olen tarvinnut. Kiitos Jumalani. Aamen. Tässäkin lyhyessä rukouksessa kiitetään Jumalaa, koska uskoit häneen silloinkin, kun tunsit itsesi eksyneeksi ja yksinäiseksi. Olit epätoivoinen tai sydämesi oli särkynyt. Silti uskoit, koska tiesit, että Jumala antaisi sinulle rohkeutta ja voimaa selvitä siitäkin elämäntilanteesta. Pyysit Jumalalta merkkiä ja sait sellaisen. Yleisimmät Jumalan antamista merkeistä ovat ne, että ihminen tuntee Jumalan läsnäolon tai kuulee Jumalan äänen. Lisäksi elämääsi tulee ihmisiä, joilta uskaltaudut pyytämään apua silloin, kun sitä tarvitset, eikä sinun enää täydy tehdä kaikkea yksin. Silloin, kun mulla oli vaikeaa, kun mä astuin tälle enkelipolulle, niin mä pyysin joka päivä, mä rukoilin joka päivä siellä mun ravintolassa. Ja yksi aamu kävi niin, tässä menee taas yhteys välillä vähän huonoksi. Yksi aamu kävi niin, että ää, mä menin polvilleni ja mulle täytti mielen sellainen viesti, että tapahtuupa mitä vaan, niin se rakkaus on silti läsnä. Et siis ei voi olla mitään niin jotenkin pahaa tapahtua tai mä en voi niin kuin eksyä, koska mä oon aina niin rakastettu. Ja sen jälkeen se oli sellainen niin iso viesti mulle tuolta, että kaikki alkoi helpottua ja mä oikein niin kuin tunsin, kuinka pystyn hengittämään taas ihan uudella tavalla, täysin uudella keveydellä. Ja mä olin siitä niin kiitollinen ja mä tiesin sen jälkeen tasan tarkkaan, mitä mun pitää seuraavaksi tehdä ja mitä askeleita ottaa. Kaikki ne vastoinkäymiset, mitä tuli, niin ne tuntui tosi kevyiltä sen jälkeen, koska mä olin niin suojeltu ja niin rakastettu. Toivottavasti sä pystyt vaalimaan tätä samaa tai sitä sun omaa sitä sellaista ää, uniikkia sielun ääntä, joka sulla on. Niin toivottavasti sä kuulet sen ja harjoita sen kuulemista joka päivä. Ja niin kuin mä sanoin, että jos sä haluat, niin mä autan kyllä mielelläni ja otat vaan yhteyttä, niin jutellaan. Mä haluan tähän loppuun vielä nostaa enkelikortin. Mietin nyt jokin asia mielessäsi. Mulla on tämmöinen enkeleiden vastauksia kortit, Angel Answers. Niin katsotaan, mitä sieltä tulee siihen sun kysymykseen. Mä voisin vähän katsoa, että jos mä näen täältä tietokoneelta, tästä ei näy ää, kännykän kautta ei näe, jos siellä on jotain kommentoitu, niin kokeillaan, jos mä saisin näkymään tuosta tietsikalta. Mutta sitten voidaan katsoa tästä vastauksia. Okei, no nyt täällä näkyy joku. Katkoo koko ajan, joo, voi itku. Okei. No, tästä tulee sitten kuitenkin se tallenne. Joo. Katkoako tämä edelleenkin?
Kuuluuko nyt yhtään paremmin? Meditaatio meni hyvin, ei katkonut. Okei, joo. Mutta on kyllä jännää, että tällä hetkellä on ollut tosi paljon semmoista häiriöä näissä. Ja mä en ole ainut, joka näitä sanoo, että jostain syystä niin kuin pätkii. Nythän tämä ajan laatu on jotenkin, tietysti kun me ollaan siirrytty neitsyön aikaan ja en muista, miten astrologisesti menee nuo kaikki jutut tuolla taivaalla, mutta nythän pitäisi olla sellaista, just että sitä, niin kuin, jos sulla on joku sellainen tehtävä tai asia, jota sä haluat viedä eteenpäin, niin nyt se niin kuin täsmäytetään tai sillä neitsyön energialla niin saadaan paljon sellaista aikaan, järjestelmällisyyttä ja suunnitelmallisuutta ja se tuo sellaista niin kuin hyvää sellaista, vähän semmoisen hurlumhei kesän jälkeen, kun meillä oli tuossa rapu ja sitten meillä oli leijona, mahtava leijona ja leijonaportti, niin nyt palataan sellaiseen, ehkä semmoiseen kuriin ja järjestykseen, eikö vaan? Yleensähän just tässä syksyaikaan tulee sellainen, että nyt mä otan niskasta kiinni itseäni ja hoidan asioita ja laitan paikat kuntoon ja hoidan itseni kuntoon. Et se on sitä neitsyön energiaa varmaankin. Mutta joo, tuossa on ollut tämä koko kesä sellaista hyvin erikoista aikaa. Mä en tiedä, oletteko te kokenut sillä tavalla, että on koeteltu, mutta sitten vastaavasti on annettu tosi paljon kaikkea sellaista ihmeellistä niin kuin, ihmiset on ollut kyllä tosi jotenkin mun mielestä positiivisella tuulella ja hyvin sellaista niin kuin tietoista porukkaa on ollut nyt liikkeellä. Nyt tämä ei anna täältä suoraan korttia, niin tehdäänpäs näin. Nyt mä teen näin ja otan tuolta ton. Okei, take action. Nyt pitäisi ottaa sit niitä toiminnan askeleita. Just sillä neitsyön energialla lähdetään menee eteenpäin. Ja täällähän oo, upean näköinen tämmöinen. Se ei ole, on se yksisarvinen, joo. Take action. Katsotaan vähän, mitä tässä sanotaan. Että jos nyt on ollut aluilla jotain, mihin haluaisi vähän niin kuin potkua, niin nyt niin kuin kannustetaan siihen. No nyt on aika ottaa kyllä niin kuin vauhtia alle. Sinun enkelisi ovat odottaneet, että sä otat nyt tämän ratkaisevan seuraavan askeleen, ja ne ovat tässä nyt avustamassa siinä prosessissa, että sä pääset sitä sun polkua niihin sun unelmiin. Ja jos sulla on kaikkea tämmöistä epäröintiä tai epävarmuutta, niin tee silti. Tai jotenkin siis tästä nyt niinku ihan kytkeytyy siihen, mitä mä kerroin niistä mun omista epävarmuuksista, ja sitten mä kuitenkin menin niinku eteenpäin ja otin niitä toiminnan askeleita, niin nyt on se aika. Nyt on se aika. Joko sä oot niinku uppoutunut sun uraan, ihmissuhteisiin, tai johonkin semmoisiin niinku tällä hetkellä asioihin, jotka on pinnalla, niin sun toiveet tulee kyllä nyt niinku täytetyksi. Mutta sun täytyy ottaa se ratkaiseva steppi ja olla aktiivinen ja keskittyä sun niin kuin siihen tarkoitukseen, mitä kohti sä oot menossa. Ihan mahtava. Mä voin laittaa tämän vielä tuohon noihin kommentteihin sitten, että mitä tästä sanottiin.
Mutta kello tulee 7. Tosiaan, niin jos et ollut tuossa ihan alussa mukana, tai se yhteys oli niin huono, niin puhuin siitä, että nyt kun mulla on toi mun oma rumpu tuolla, Olga-rumpu, niin mitäs jos pidetään seuraavaksi joku tämmöinen feminiini, feminiinisyyteen yhdistyminen, jonkinnäköinen meditaatio tai jonkinnäköinen sellainen, mikähän se voisi olla sellainen, miksi se sanotaan, ei voi sanoa riitti, vaan jonkinnäköinen tämmöinen ilta, jossa pääset siihen feminiinienergiaan ja vähän paukutellaan sieltä tuolla rummulla niitä asioita liikkeelle, niin se voisi olla ehkä semmoisen seuraavan meditaatioillan aihe. Ja katsotaan, kuulostellaan. Kiitos kun olit mukana. Meitä on aivan ihana kun on aina niin paljon porukkaa mukana ja linjoilla ja ottaa osaa näihin mediksiin. Ja mä toivon nyt oikein ihanaa viikon jatkoa, syyskuun ensimmäistä viikkoa ja ilmakin on siis aivan, pysyisi vaan tällaisena sit koko ajan. Joo, nyt on täällä näitä, me, myöhästyin, mutta tallenteen seuraan kiva juttu. Joo. Haluatko joku sanoa mitään siitä, että mitä sulle tuotiin sieltä sun sieltä suojelusenkelien ja niiden arkkienkeleiden kautta, että tulisi jotain sellaista viestiä, mitä kannattaisi nyt niin kuin tuolla take action energialla lähteä viemään, sillä drivilla lähteä viemään eteenpäin. Jos mä itse, niin, joo, mietitään. Mulla on ollut tässä monenlaista nyt. Mä laitoin juuri tänään viestiä mun yhdelle ystävälle ja sanoin, että mulla on tosiaan ollut tästä kesästä luopumisen niin kuin vaikeuksia. Ja niin nyt mä voisin päästä irti tästä kesästä. Se on se mulle se viesti. Että kesä tuli ja se oli kaunis ja upea ja lämmin ja nyt sitten mennään eteenpäin. Sirpa sanoi, että löydät sen kyllä, oli viesti. Joo, löydetään se meidän oma sisäinen ääni ja se polku ja lähdetään sitä steppailemaan eteenpäin enkelten avustuksella. Enkeleistä olisi vaikka kuinka paljon juttua ja enkelikokemuksia on tosi paljon. Niitäkin olisi niin kuin mielenkiintoista kuulla, että jos on sellainen kokemus, missä niin kuin esimerkiksi suojelusenkeli on tullut apuun, niin mä mielelläni kuulen niistä. Ja mulla on itsellä muutama sellainen kokemus, jotka liittyy autoiluun. Useinhan enkelit puuttuu siihen, jos me liikenteessä meinataan tehdä jotain hullua tai ollaan jäämässä auton alle, niin monet saattaa ihan kokea sellaisen enkelin sellaisen äkkinäisen läsnäolon, mutta mut on kyllä niin kuin suojeltu silloin, kun mä oon odottanut meidän esikoista, ja me ei asuttu silloin Suomessa, vaan me asuttiin Amerikassa, ja mä olin saanut ajokortin, niin kuin siellä pitää ajaa se paikallinen ajokortti, ja sitten mä olin moottoritiellä niin kuin ajamassa jonnekin, ja mä lähdin siirtymään vasemmalta oikealle kaistalle, ihan niin kuin yleensä kaistaa vaihdetaan. Ja tulee aivan järjetön tööttäys mun korvaan siitä oikealta ja siitä menee iso rekka siitä. Mä olin ihan just ajamassa sen rekan alle. Ja se oli sellainen hetki, että mä olin kyllä todella suojeltu, todella suojeltu ja mun vauva. Että nämä ei unohdu. Toinen tapahtui silloin, kun mä oon ollut nuori ja mulla ei ollut pitkään ajokortti, niin mun auto on lähtenyt heittelehtimään jäisellä tiellä. Ja kuin ihmeen kaupalla mä en lähtenyt sieltä koska siinä tuli autot, sieltä tuli myös rekka vastaan silloin. Ja mun auto lähti heittelehtimään, mutta mä en joutunut sen rekan alle. Nämä on ihan uskomattomia juttuja. Joo, mutta nyt päästetään ilta puuhiin jokainen ja
tavataan taas sitten seuraavan kerran sillä rumpuenergialla. Sitten se on vähän semmoista, ehkä semmoista vähän niin kuin vauhdikkaampaa menoa kuin tämä pelkkä enkeleiden energia. Näin. Kiitoksia ja heippa.